Morjens. Jos sua kiinnostaa halvat NR-kolikot, sä voit ostaa niitä Deskin linkin kautta. Siellä on myös alennuskoodi VSK. Saat 5% alennusta. No niin, oikein hyvää Black Fridayta kaikille. Mä kasasin ihan varta vasten tätä Black Fridayta varten meille tämmöisen spessutiimin ja mä oon jo henkisesti valmistautunut, että kun me lähdetään kohta tuonne Rivalsiin pelailemaan, niin ehkä isoin tappio saattaa olla tulossa, minkä olen koskaan kärsinyt ihan jo siitä syystä johtuen, että tämä joukkue, niin tämä on käytännössä, tämä on ihan käyttökelvoton, että en tällä tule pelaamaan todellakaan kuin tämän yhden pelin, mutta sen pidemmittä lätinöitä, niin lähdetään katsomaan, että minkä näköistä jantteria siellä meidän tiimissä on. Ja näin, täällä ollaan. Ja kuten näette, niin on vähän tummempia poikia tällä kertaa, että toki nämä ei kaikki ihan niin tummia ole, koska tuolla ei ihan hirveästi valinnanvaraa tuntunut olevan, mutta tämä Gometskin nyt on vähän ehkä niin ja näin, jos verrataan vaikka esimerkiksi nyt tähän Simonsiin, niin onhan niillä nyt aikamoinen väriero, mutta jokainen ymmärtää varmasti tämän pointin kuitenkin. Ja olipa se meidän vastustaja nyt kuka hyvänsä, niin mä takaani alle viivaan, että sillä ei ole tämmöistä samanlaista joukkuetta kuin meillä. Koska normaalisti kaikilla on legendoja ja mestarikortteja ja jne, niin meillä ei nyt tässä tiimissä ole yhtään semmoista ja on kyllä ainakin erilainen joukkue, sanotaan nyt vaikka näin. Ja tässä tiimissä ei ole minkäännäköisiä synergioita päällä, tässä ei toimi kätisyydet, koska ei vaan ollut niin paljon pelaajia, että mä olisin saanut esimerkiksi tänne oikealle puolelle leftit ja vasemmalle rightit, jne. Puhumattakaan sitten noista senttereistä, noi on aivan mitään sanomattomia, ja osa ei edes ole senttereitä, ja niin kuin vaikka tämä Athanasio on nyt, niin sillä on 70 aloitukset, ja sitten tänne otin tuon hopea äijän, koska oli mulla oli joku tässä, mikä oli vähän kiikun kaaku, vähän niin kuin tuo Gometski, mutta tämä täyttää tämän Black Friday-joukkueen kriteerit aivan ehdottomasti, ettei kahta sanaa. Ja jos nyt katsotaan näitä, tällä taisi olla parhaimmat, ei kun ei ollutkaan, täällä on 6-5 aloitukset. Gomezilla 6-7, oliko tällä parhaat, 7-3. 70 Athanasiolla. Et varmasti ihan mielenkiintoista. Sitten pakkipuolelle. Siinä on suppani. Ja mietin onko suppani. Ei, kyllä se taitaa toi kaveri olla vielä tummempi kuin suppani. Se Jones tuli joskus jostain rivalssipakasta. Siellä on Dumbaa ja Madisonia ja Nurseja ja kumppaneita ja Trevor Daleyä ja maalissa totta kai suppani, ja on pojalla iloinen ilme. Ai että kattokaa miten se hymyilee. Hitto. Sitten siellä on vielä Grand Fury. Ja valmentajakaan meillä ei ole ihan siitä syystä, koska tässä pelissä ei ole mustaa valmentajaa. Mennään ilman coachia tällä kertaa. Tuosta nyt voisi nuo synergiat vielä vilauttaa, niin näette sitten. Ei ole ensimmäistäkään synergiaa päällä. Ei ole itse asiassa edes lähellä muuta kuin noi tuommoiset jotkut yksittäiset. Ehkä olisin nippanappa saattanut tuon taikurin tai tuon nollauksen saada päälle, mutta sillä ei olisi ollut mitään merkitystä tämän joukkueen kannalta, koska tämä on... No.
Tämä on mitä on. Jos katsotaan, niin no Anthony Duclair on itse asiassa yllättävänkin nopea, että täällä on 81 nopeus, Evander Kenil 85, Simonsilla 83, 79 ja 82. 82 löytyy 80, sitten tämä Jamal Myers 74 ja kunto, kattokaa tota kuntoa, 67 kunto, huh. 79 on Ryan Reevesillä. Athanasia on kans nopea äijä näköjään, en tiedä miksi on sen laittanut tonne, mutta no en katsellut yhtään niitä statseja. Nyt me annetaan sen olla siellä, tällä on 77. Sitten käydään, ei paineta, ihan väärää nappulaa, katsotaan tästä vielä Suppani 83 nopeus, samoin kuin Nursela 83, Seth Jones 84, Trevor Dalella 79, Dumpa 82 ja Madison Bowie kans 82, ja tästä saattaa tulla aika hirveä peli, mutta tässä on nyt sen verran lätisty, että lähdetään katsomaan, että kuinka meidän käy. Tämä on aika pitää pieni hiljainen hetki ja pikku rukouskin heittää tähän väliin, että levolle lasken luojani ja Suppani ole suojani. Täällä ollaan ja Karhun Vatukka, onnittelut ilmaisesta voitosta. Ja mä mietin tossa, että siellä on heti Connor McDavidia ja sun muita sakikkeja, niin mä mietin, että jos me nyt saadaan vaikka yksi tai kaksi maalia, niin sehän olisi jo niinku puoli voittoa periaatteessa tällä tiimillä, ja paina sieltä, eikä paina, ja nyt on kiire, koska ne on niin piru hitaita nämä meidän äijät, ja jos me saadaan yksikin maali tällä joukkueella, mä vähän veikkaan, että tuo vastustajakin jo ihmettelee, että mitä äijä sillä on siellä tiimissä? Ja kyllä näillä ei vaan niinku nopeus ei riitä mihinkään. Tää on aivan sairas. Tää tulee olemaan ihan täysin yhtä päätä tämä ottelu. Ja mä mietin, että olisiko pitänyt laittaa semmoset taktiikat, että olisi ollut vähän puolustavammat. Että oltais yritetty ensimmäinen erä vaikka pitää sillain, että ei ihan hirveen montaa maalia oltais päästetty, mutta enpä nyt tiedä, onko sillä nyt mitään väliä, hävitäänkö 15-0 vai 20-0, että ja en vielä tiedä, onkohan vastustaja edes tajunnut, että meillä on vähän mustempia poikia, ja nyt siellä olisi Browni menossa, ja nyt tee, ei se tee, kun ei riitä kädet, ja yrityskin oli aikamoinen, ja sitten tullaan ja sitten spin on raamalla ja sieltä painaa. Noista pitää laittaa silloin, kun meillä on paikka ja siitäkö tulee? Ei tule. Ja nyt sen on tultava. Ei mihinkään. Mutta nytkö se ei? Ai että, tää on kyllä ihan hirveetä taistelua tällä joukkueella, että ja jos tää pääsee viljelemään noita poikittaissyöttöjä tonne maalin kulmalle, niin silloin me ollaan nesteessä. Kattokaa, kun Gomez tulee täältä hirveillä käsillä ja on se hurja. Melkein teki jopa maalinkin siinä. Ei huono. Nyt Jones polje. Ja siitä kaveri ensimmäisen kerran ylivoimalle. Mut hei, peliä on pelattu pikkusen reilu puoliväli tästä ensimmäisestä erästä ja ei olla vielä päästetty ensimmäistäkään maalia. Että siinä mielessähän tää menee yllättävänkin hyvin. Mä ajattelin, että kaveri olisi tähän ensimmäiseen kymppiin lätkinyt montakin maalia jo, mutta no sieltä se tulee nyt. No ei se ole vasta kuin 1-0 onneksi. Me noustaan vielä. Me tehdään sellainen ihmetemppu tässä matsissa, että vastustajakin ihmettelee, että mitä ihmettä siellä tapahtuu. Ja nyt menee, no se on 2-0.
Se on 2-0. Ei olisi pitänyt puhua niistä maaleista mitään. Nyt suppani. Kamaa, yritä ottaa. Ja joo, kyllä se tuska tässä pikkuhiljaa alkaa kasvamaan, että en mä tiedä, miten tämmöisellä joukkueella pystyisi täällä kolmosdivarissa edes sitten voiton ottamaan, että olisi hauska, kun pystyisi valita itse sen divarin, että pelaisi tämän matsin jossain vähän alemmassa, heikommassa divarissa, niin olisi ehkä jotain chanssejäkin, mutta nyt mennään näillä, mitä on, ja oi hitto, kun nää on kankeita ja hitaita. Ja ei se saa sitä kiekkoakaan siitä. Ja sieltä snaippi. Suppani pitää. Joo, kun päästäis vaan vielä täältä omista pois, että päästäis tonne kaverialueellekin käymään kokeilee edes pari kertaa, niin olisi ihan mukava. Mutta kun me ei päästä yhtään mihinkään ja koko aika joudutaan varomaan, ettei kaveri pääse läpi. Ja sieltäkö nyt tulee se 3-0? Ei vielä. On paina, eikä maistu. Ja nyt on kiire, suppani siellä ihan päämärkänä polkee ja oi, ja se on jo 3-0. No, toisaalta aika yllättävää, että meillä on kumminkin enemmän vetoja kuin mitä vastustajalla, mutta kyllä tää on kauheet. On tää vaan hirveä tää joukkue. Forsbergia, Sakikkia, Zetterbergia, Oussieta, McDavidia ja. Ai. No, siitä lähdetään nyt sitten kakkoserää ja ensimmäinen erä oli 3-0 kaverille ja jospa me saatais vaikka yksi maali, niin sekin olisi ihan mukava, mutta sieltä tulee 4-0, ei tule. Ei tullutkaan. Paina! Ja ei! Siitäkö saatas? Eikä maistu vieläkään, mutta nyt ei! Kyllä tää on tää hirveetä vaan. Sieltäkö painetaan? No eihän se paina, kun se ohi roiskii sieltä. Vastustajakin voisi vähän antaa meille armoa, niin saatais yksi maali. Ja ei, kun Vasilevski poimii kaikki meidän huippupaikat. Siitä aloitus voittaa. Paina siitä, eikä maistu kellekään. Sieltä Brauni, ja siitä, ja ei! Vitsi, kun päästäis vaikka ylivoimalle, Gomez tulee sieltä. Äihä se, kun se menettää sen kiekon. Come on, pojat. Seth Jones, ja se on siellä. Ei näillä voi tehdä mitään näillä äijillä. Oho. Eiköhän laiteta vaan täysi karvaus ja kaikki peliin ja näin. Eipä tässä nyt paljon enempää ainakaan niin kuin hävittävää ole. Että. Mut kiva olisi tehdä yksi maali. Se on sanomattakin selvää. Siitä vedetään spin-out raamalla ja no eipä vedetäkään ja jäi toi komento päälle tohon. Ja siinä tehdään melkein jo oma maali sitten. Ei tehty onneksi. Ja vielä vastustaja kehtaa oikein pyöriä tuolla. Ja hyöriä, kun tietää, että meillä on tämmösiä ripuliukkoja, niin silti pyörii ja hyörii. Pojat, yksi maali! Eikä se saa pidettyä siinä viivalla.
trail here in the second. And play resumes as the puck is dropped. Vissiin yhtään aloitustakaan ei olla vielä voitettu. Ja nyt tulee tää Jamal Myers, meidän supersankari. Ja siinä suppanilla paikka, mutta kun ei vaan maistu. Ei maistu. Ja Athanasio. Tää on sen tää nopee äijä. Sinne kun saatas... Se täytyy kyllä sanoa, että jos tällä vastustajalla, tai siis jos meillä olisi se meidän oma tiimi, niin lukemat olisi pikkusen erilaiset. Meinaan sattu siinä mielessä ihan hyvä tuuri, että ei ole mikään superöveri pelimies kuitenkaan vastassa, mutta... Ja siitäkö nyt saatas? No ei vieläkään. Kyllä me se yksi maali leivotaan vaikka väkisellä jotenkin. Piru vie. Kiekko vaan pois. Sitten lähdetään uuteen rynnistykseen ja täältä tullaan. Ai että, kattokaa tätä nopeutta. Järkyttävä nopeus oli tollakin kaverille. Ja suppani ottaa. Sinne laittaa vaan Simonsille ja... Siitä tullaan spin-o-raamalla, mutta kun nämä menettää niin helposti nämä äijät. Näillä on niin huono toi kiekon käsittely ja harhauttaminen ja kaikki, että... Vaikeeta on. No joo, meillä on kumminkin enemmän hyökkäysalueaikaa, mikä tuntuu aika uskomattomalta. Sitten meillä on enemmän vetoja kuin kaverilla. Syöttöprosenttikin on jopa 7-5, että... Tää on itse asiassa mennyt paljon paremmin tää matsi kuin mitä mä odotin. Noin. Ja sitten, ois vielä viimeinen erä. Viimeinen erä, mutta emme kyllä tätä matsia millään pystytä enää kääntämään, että... Ai, kun ei käänny, eikä riitä nopeus eikä jalka kellään. Sieltä tulee suppani härän lailla ja ei voi tulla yksikään syöttö läpi. Ei vaan voi. No niin, Duclair, paina. Kokeillaan sit vaan suppanilla tintata, kun ei oo muutakaan mahdollisuutta, ja siitä otettiin nyt vielä jäähy sitten. Evander Kane voisi ottaa vaikka aloitusvoiton meille tästä, olisi ihan kiva. No eipä tietenkään, ullatuus. Siitä poketettiin kiekko pois ja... Jätetään nyt sit sinne viivaa. No eihän se. Ja Trevor Daly yrittää, mutta kun ei riitä jalka. Taylor Hallia vastaa Trevor Dalylla, niin joo. Okpouso nyt, come on. Mä haluun sen yhden maalin, please. Yksi maali. Nyt otetaan tähän väliin muuten otetaan tosta aika lisää. Ykköskenttä jäälle ja toivotaan parasta. No ei ihan, kun ei me saada edes aloitusvoittoja. Polje, ei sillä riitä jalka. No. Siellä on, eikä voi. Ei. Sillä kesti ikuisuuden. Oi herranjumala. Ei nää käännykään nää äijät, saakeli.
the power play comes up empty, both teams back to even strength. I like the work the penalty killers did there. The power play at times looked dangerous, but they didn't give up anything. And the power play is now over. Siinä meinattiin päästä karkuun. Älä nyt aikaa ala kuluttaa, come on. Koita hyökätä nyt, Herran Jumala. Äkkiä kiekko peliin vaan. No ei, kun se kiekko ei millään voi jäädä edes meille. No niin, ja jäähy otettiin vielä sieltä. Ai. Olisin kyllä se yhden maali. Yhden maali olisin halunnut tehdä, mutta kun ei vaan, niin ei. No niin, Nurse, come on, polje. Ja ei, ottakaa nyt se kiekko. Ja siitä jää ylärimaan kilahtaa, et oo tosissas nyt, come on. On se tiukassa, yksi maali oikeesti. No, ei maha minkään, ei maha minkään. 5-0 tuli tauluun. Sinänsä ihan siedettävä lukema, odotin jotenkin pahempaa tota selkäsaunaa. Ja vaikka nyt hävitti 5-0, niin musta tuntuu, että ei me nyt niin pahassa nesteessä loppujen lopuksi kuitenkaan oltu, että. Saatiin muutama ihan hyvä tota maalipaikka ja yllättävän paljon päästiin pyöriin myös tuolla kaverialueella, mutta se maali jäi puuttumaan ja sen mä olisin halunnut jollain näistä äijistä napauttaa. Mutta eiköhän päätellä tämä video tähän ja haudataan tämä joukkue. En jaksa enää lähteä toiseen peliin. En todellakaan. Jees. Kiitos kaikille. Nähdään taas. Moi.